Viime viikolla fasilitoin 120 hengen strategiaworkshoppia puhtaasti nettikokouksena. Kyllä vähän jännitti tuollainen iso tärkeä kokous, mutta hyvinhän se taas meni ja mitkä kommentit saatiin porukalta lopuksi. Hyvin innostavaa. Oltiin jo pidetty yhteinen strategiaprosessin kick-off nettikokouksena. Siinä kerättiin näkemykset, mistä kasvua saadaan lisää. Johto jatkoi työtä ja suppiloi suuren määrän tavoitteita yhdelle sivulle, Strategy One Pager versio 0.3. Tässä kokouksessa jakannuimme 40 ryhmään ja kerättiin kirjallisesti kommentit työstä yhteiselle digi-ilmoitustaululle. Saatiin 250 ohjaussignaalia 2 tunnissa. Kun ne jalostettiin seuraavana päivänä, syntyi selvä käsitys, mikä fokusalue on numero 1 ja mitä pitää vielä päivittää. Palaute porukalle saman tien. Eihän näin ole tehty perinteisessä strategiaprosessissa, että otetaan kaikki mukaan kommentoimaan puolivalmista strategiaa. Teknologia mahdollistaa nyt tämän. Strategiaprosessi tehostuu ja nopeutuu puoleen. Tärkeintä on tunne, että teemme tätä aidosti yhdessä. Implementointi alkaa silloin käytännössä heti ja innostus toteuttaa strategia nousee toiselle tasolle. Kokeile!